mitäs herroja sais olla? Kiitos. Tuleeko vielä jotain muuta? Kolja hylkää vaikka. Olkaa vaikka. Näin, olkaa hyvä. Ei tää tästä parane. Tuleeko herroille sama jallumania piikki kuin aikaisemminkin? Mitä siellä on vielä jäljellä? Vähän reilu tonni. Hyvä. Passini sama vaan. Terve, mä Jallu järjestäjä. Kyypäri. Kaverille yksi jallu siitä. Näin, olkaa hyvä. Kiitos. Tarvitsetko sitä jallumaniaa? Milloin jallumania on? Se täytyy mennä ikinä. Never. Ikinä. Ei ikinä. Sitä jalmania, sitä ei järjestellä ikinä. Se syöksi mun turmioon. Se yksi turnaus. Mä olin se järjestämiseen semmonen himon. Se himon demoni, se niemi mut kokonaisena. Siis ennen sitä turnausta, mulla oli omakotitalo, kaunis piha. Mulla on vaimo siinä. Mulla on vittu 8 autoa, kesämökin. Siis ihan kaikki. Mulla se oli kuin huumetta se järjestäminen. Se oli Sama. se oli Jees oli mukana. Jees oli mukana. Se oli siis kaikki meni. Kaikki. Siis se edellisen järjestämisestä niin siitä asti se paine. Tiedätkö se stressi mikä siinä on. Se murtaa mielen. Se murtaa mielen. Oliko siitä asti samoilla näillä silmillä. Näillä samoilla silmillä. Siitä asti menty. Ja se ei helpota. Helpotaanko se? Ei helpottaa. Ei helpota. Mutta mä oon jäänyt ikinä. Never again. Never again. Sama piikki. Te jäävät ihan... Tai muuten. I must break you. Every now and then, we all go a little crazy.